Viime vuoden aika on niin kuin semmoinen, että jos siihen pääsee, niin on hyvä, mutta 1,50 olisi sellainen tavoite. Klaus Kuusi, tosiaan tänään alkaa niin kuin 40. Kalevan kierros, olen aika lailla niin kuin käynnissä ja kolmas laji, eli juoksu edessä. Mutta jos me palataan ihan niihin alkuaikoihin, jolloin sä olit 40 vuotta sitten ensimmäistä kertaa Kalevan kierroksessa, niin miksi sä lähit Kalevan kierrokselle mukaan? No, kyllähän siinä niin kuin aina kun tuo on kysytty, niin Matti Nieminen nostetaan esiin, että se oli mun työkaveri ja hän oli jostain sen sitten, oliko se sitten Urheilulehti tai mistä hän oli sen havainnut. Ja hän sai mut hyvin helpolla houkuteltua mukaan. Ensimmäinen kierros, niin Kalevan kierros, niin mitä muistat siitä? No, siitä mä nimenomaan muistan, että johtuuko se siitä, että sitä on niin kuin päässyt kertaamaan. Ja kyllähän se oli myös erittäin mielenkiintoinen, että mietin, että joka ikisen lajin mä muistan niin kuin aika hyvin. Miten tämä Kalevan kierros on muuttunut näiden vuosien aikana? No, kyllähän sillä niin kuin tämä menestyskautensa ehkä oli silloin 80-luvun puolessa välissä, että se kasvoi koko ajan ja se oli ehkä kova juttu olla siellä ihan kärjessä. Sanoisin, että sitten niin kuin jotenkin triathlon ehkä vei sitä gloriaa jollain lailla pikkuhiljaa, että siinä olikin kovempi juttu olla maailman kärjessä, kun siellä saattoi olla maailman kärjessä sitten triathlonissa. Niin. Mutta kyllä mä uskoisin, että se siinä on taas sitten, tällä on niinku tulemisensa taas uudestaan, että kyllä ihmisiä kiinnostaa toi. Kun niin paljon on tätä kuitenkin massamaratoneissa osallistujia ja muita, niin kyllä se väkisin sitten, tämä on hieno. Loistavin ja tuntemalla. Aina kierrokset. Joo, hieno juosta.